Oh, oikein aurinkoista kesäkuun ensimmäisen täyden viikon alkua vaan kaikille. Hyvää sellaista ennen kaikkea. Ja nyt mä tässä ajattelin, oli tämä suuri podcast-show tuossa tuon mun uuden tuttavuuteni Arnen kanssa, niin sen jälkeen oli ihan tankki tyhjä ja ajattelin, että mitäpä nyt tässä keksisi jo alkuviikosta julkaista. Ja kun se mä olin miettimään tuossa viikonloppun sen shown tekemisen jälkeen, että mähän onko tuossa viime viikollahan, viime viikon keskivaiheella mä julkaisin sen Linkin Park-videon, niin mä tein videon aiheeseen liittyen, jotta mä en ollut pitkään aikaan tehnyt, tai olin tehnyt melko harvoin loppujen lopuksi. Ja on näitä muitakin aihepiirejä, joita mä en ole kauheasti käsitellyt loppujen lopuksi, esimerkiksi no, musiikin ohella, esimerkiksi toi avaruustutkimus. Siitä pitäisi yrittää tässä vaikka sitten, jos nyt tämän kesällä ainakin syksymällä sitten kehitellä videoita, videon aiheita. Joo. Mutta sitten mä tässä olen miettimään, että kun no, tässä tämän kuluneen 5 vuoden aikana mä tuonut esille monenlaisia vaihtoehtoisia historian aiheita käsitteleviä tuotantoja. Ne oli muun muassa kirjoja ja radio-ohjelmia ja muuta tällaista. Mutta sitten mä ajattelin, että mä en ole vielä koskaan tehnyt tällaista oikein tuo top-listausta tällaista kirjoista. Ja ne on kirjoista, joita mulla on tässä kotona. Ja mä ajattelin, että kun mulla on kahden tyylistä, on täällä hyllykössä on Kaunoa ja sitten on tietokirjallisuutta, niin mä ajattelin nyt tässä kehittelin tämmöisen top-listauksen, että laitan kirjoja paremmuusjärjestykseen genreen mukaan. Ja sitten mä ekana ajattelin tästä, on nämä tietokirjat. Tietokirjojahan mulla tässä on kolme, kuten näkyy. On Entäs jos? Teoksia 2, sitten tämä Mauno Koiviston Itsenäiseksi imperiumin kainalossa. Niin mä sitten ajattelin laittaa tässä nyt heti top 3 nämä tietokirjat. Ja kolmannelle sijalle, eli huonommalle sijalle, menee tämä kirja, joka menee hyvin yksin mun paidan värin kanssa. Itse asiassa, että on plussaa hakee. Niin tämä kirja, Entäs jos vaihtoehtoinen Suomen historia vuodelta 2005, niin tämä on vähän tämmöinen, tässä, jos vertaa tähän punavalkoiseen jatko-osaansa, siis kansien värien mukaan sanottuna, niin tämä jotenkin ei ensinnäkään jotenkin ei miellytä yhtä paljon silmää tämä tekele, kun katsoo tätä kanttakin pelkästään. Jotenkin vähän aavistuksen erikoisen näköisiä, varsinkin tässä tämähän on Pirkko Työläjärvi, josta ajateltiin tehdä pääministeriä vuonna 1979, eli siinä Kekkosen presidenttiajan viimeisinä vuosina. Ja sitten muutenkin täällä on näitä aiheita, jotka käsitellään nopeasti nostaa esille. Aiheet, jotka minulle tuntuu vähän pikkasen omituisille, varsinkin tämä sivulla 50-70 oleva Anna Korteläisen teksti Mekko päälle. Entä jos autonomia-ajan suomalaiset taiteilijat olisivat olleet naisia? Niin tämä oli jotenkin vähän suoraan sanottuna riman alitus. Ja sitten jotenkin joo, tässä ei ole, mutta yleisesti jotenkin tässä teoksessa on kyllä mielenkiintoisia aiheita ja näkökulmia Suomen historian äärellä jossittelemiseen, mutta jotenkin tämä ei oikein, tämä jotenkin ei jotenkin nappaa, että kyllä parhaansa on nämä huipputekijät, Markku Jokisipilä, Marko Tikka, Osmo Jussila, Vesa Vares ja muut on tehneet kyllä parhaansa, mutta jotenkin tämä ei yhtä paljon nappaa kuin sitten seuraajansa. No, tuli vähän spoilaus, mutta no, tämä punavalkoinen jatkoosa ei ole siellä yksi,
tai siis ei ole siellä kaksi, on siis siellä yksi, mutta sitten kakkosena on tämä Mauno Koivisto itsenäisimperiumin kainalossa, mietteitä kansojen kohtaloista. Niin, tämä oli jotenkin mielenkiintoinen tekele sikäli, ja että toisin kuin no, siellä kolme ja siellä yksi ääneessä, niin täällä on tosi paljon tällaisia liitteitä. Ja mä itsekin, ja sitten myöskin on katsottavaa, on tällaista henkilö- ja paikan nimi hakemistoa. Ja jotenkin mä tykkään tällaisista jutusta hyvin paljon, ja ylipäätäänkin tässä on näitä aiheita, on typistetty alle 200 sivuun näitä tätä jossittelua hyvin, hyvin moniin aiheisiin viitaten. Ja kyllä Mauno Koivisto sai kyllä hienoa jälkeä teki, kun julkaisi tämän kirjan vuonna 2004. Vaikein, ja olen aiemminkin puhunut, että tämä teos oli Mauno Koiviston vihoviimeisiä julkaisemia kirjallisia teoksia, kun sitten hän alkoi sitten siinä niin kuin 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen loppupuolella siinä, no siinä jotain, oliko se 07-10 välillä jotain siinä paikkeilla alkoi terveys heikkenemään oikein kunnolla, mutta kumminkin niin oikein mahtavaa tekstiä, mielenkiintoisia aiheita, ennen kaikkea oli ensimmäisen maailmansotaan ja myöskin no toisenkin maailmansotaan liittyen, että ja varsinkin olen puhunut sitäkin, että Koiviston oli helppoa tällaisia historiateoksia tehdä ja myöskin tällaista jossittelevaa tekelettä tehdä, koska hän vaikutti. On meillä valinnoillaan hyvinkin paljon niin Suomen historiaan, varsinkin 1900-luvun viimeisinä vuosikymmeninä. Oikein mainioita jälkeä kyllä oli, ja kuten jo sanoin, niin nämä liitteet, jotka viittaa näissä kirjassa mainittuihin aiheisiin, niin myöskin nämä paikan nimi ja henkilönimien hakemistot, niin ne on hyvin mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten no, tuli vähän spoilattua, että tässä on numero ykkönen, entäs jos lisää vaihtoehto Suomen historiaa, ja tähän teosta mä olen käsittelin hyvinkin paljon tuossa keväällä ja Markku Jokisipilän kanssa, joka on toinen tämän kirjan kahdesta julkaisijasta, ja annan siellä selkeää palautetta näistä teksteistä, että mitkä oli hyviä ja mitkä oli huonoja. No, pääosin oli ihan hyviä, ja no, vertailee tuon sinivalkoisen esiosansa aiheita tähän toiseen, niin tämä on jotenkin paljon, sanotaanko, raikkaampaa tykitystä, jotenkin sanotaanko näin. Oikein mielenkiintoisia aiheita loppujen lopuksi, vaikka mä annoinkin Jokisipilälle paljon noottia tästä Helsingin 40 kesäolympialaisista. Mutta no yleisesti niin tässä teoksessa oli jotenkin enemmän tätä särmää, ja lisäksi tässä tuottiin myöskin paljon, kun tässä oli tämmöinen sivulla 7-18 oli, tuotiin esille jotenkin esiosaansa syvemmin tätä vaihtoehtoisen historian niin kuin olemusta, jota mä nostin myöskin erillisessä videossani esille tuossa joitakin aikoja sitten. Mutta näin yleisesti, niin tietenkin tämä punavalkoinen esiosa tai kodensa jatko-osa, jossa on kyllä myöskin edeltäjänsä paljon no, päräyttävämpi kansi, ja jotenkin myöskin tämä punavalkoinen värityskin sopii hyvin tähän oikein sutjakkaasti, niin ehdottomasti tämä on mun hyllykössä olevien tietokirjojen kolmikosta niin numero ykkönen, kun puhutaan vaihtoehtoisen historian aiheisista tekeleistä. Ja no, sen verran vielä nostan tämän Mauno Koiviston tekeleen kirjan ulkoisen värityksen, niin no, ei tämän, ihan jotenkin sopii tähän, että tämä on mukavan neutraali väritys oli tälle teokselle, eli tälle hyvälle kakkoselle siis, ja tämä oli siis numero ykkönen, number one. Mutta sitten mennään tänne kaunokirjallisuuden puolelle, jossa on vain kaksi tekelettä, ja no, nostan esille niin numero hyväksi kakkoseksi Ilkka Remeksen aivan ensimmäisen teoksen Koskaan ikinä milloinkaan, kun pääkallo kehrää, ja
Ja ne, jotka ei vieläkään muista, mistä tässä kirjassa on puhe, niin mä täällä takakannesta luen nopeasti, että kun Talia ihan täällä kesäkuussa 1944 murtuivat, puna-armeijan tie oli avoin. Neuvostojoukot miehittivät Suomen. Elettäen vuotta 1986 Suomen demokraattinen tasavalta on Itäblokin malli oppilas, ja jonka rinnalla vain DDR pystyy kilpailemaan. Joo. Mut joo, se. Ja tässä oli ihan mielenkiintoinen, ihan hyvin realistinen versio, realistinen näkemys oli vaihtoehtoisista Itäblokkiin kuuluneesta Suomesta vuonna 1986, eli kasarin puolivälissä. Ja vaikka tässä jos miettii, että lähti miettimään, että minkälaisia vaihtoehtoisia historian aiheisia sivujuonia ja aarteita pystyisi kehittelemään, niin no, kyllä tästä oikein hyvin saa aihetta kasaan ja no, kuten sanoin, niin hyvin realistinen tekele tämä on. Oikein mahtavastihan on Ilkka Rämessä ja tällä teoksella ja silloin jo näkyvyyttä julkisuudessa. Ja silloin hän myöskin suhkot itselleen hyvin epätyypillisesti antoi myöskin, ihan mitä mä olen joskus nähnyt netistä olen löytänyt, antanut ainakin Yleisradiolle, antoi TV-haastatteluun tähän kirjaansa liittyen. Eli oman aikansa kohuteoskin tämä on ollut. Ja no, niin että kun mun kanava on seurannut tämän kuluneen 5 vuoden aikana, niin huomannut sen, että myöskin tähän toista teosta, toista vaihtoehtoista historian aiheesta teosta, niin hän on myöskin on julkaissut, ja se oli tämä vuonna 2020 julkaistu Kotkanpesä, joka liittyi kansallissosialistiseen Saksaan Neuvostoliiton sijasta, ja siitäkin mä tein ihan erillisen videon tein, mutta jotenkin se kirja jotenkin ei niin paljon säväyttänyt, että olisin sen kirjahyllyyni pysyvästi hankkinut. Mutta tämä on oikein hyvä, oikein mielenkiintoinen teos ja antaa paljon ajattelemisen aihetta, mutta ei niin paljon ajattelemisen aihetta kuin tämä, kolmannen valtakunnan salaisuus. Ja kuten kuvitella saattaa, kun se on kolmannen valtakunnan salaisuus, niin tässä puhutaan kansallis-sosiaalista Saksasta, eli puhekielen termiä natsi-Saksasta. Ja kuten tässäkin mä luen takakannesta luen, että selkäpiitä karmiva trilleri fasismin voitosta Euroopassa. Saksa pudotti toisen maailmansodan päätteeksi atomipommiin New Yorkiin ja selvisi sodan voittajaksi. Elettää vuotta 1964. Adolf Hitlerin 75-vuotispäivä lähestyi ja Saksassa valmistellaan Yhdysvaltain presidentti Joseph Kennedyn valtiovierailu. Ja sitten kun täälläkin lukee myöskin, että Robert Harrisin luoma maailma on tyrmäävä, hänen uusi historiakirjoituksensa hämmästyttävän uskottava. Ja todellakin hän on hyvin, hyvin uskottava tekele ja hyvin monta kertaa olen nostanut tämän kirjan esille. Ja ennen kaikkea tässä kirjan alkupuolelta löytyvän kartan vaihtoehtoisista Euroopasta vuodelta 1964. Ja vaikka tämä pääkallokehräjä Ilkka Rämekseltä antaa paljon ajattelemisen aihetta, jonka pohjalta pystyy monenlaisia mielenkiintoisia vaihtoehtoisen historian aikajanoja kyhäämään, niin tämä Robert Harriksen myöskin debyyttiteos Kolmannen valtakunnan salaisuus, niin kyllä tässäkin on hyvin paljon, ehkä vielä enemmän pystyy kehittämään kaikenlaista mielenkiintoista, kun tässä myöskin viitataan ei vain Saksan ja Yhdysvaltain, vaan myöskin monien muiden ainakin Euroopan maiden olosuhteisiin, myöskin Suomen jossain määrin. Mutta joo, tämä oli ihan selkeä, jotenkin, no, kun tätäkin tekstiä sanoin raikkaaksi, niin tätäkin sanon kyllä, tätä Robert Harriksen debyyttiteosta, niin sanon raikkaaksi oikein. Mahtava tekele tämä on. Tykkään. Kyllä hyvin vahva ykkönen tämä on. Ja
Ja no, kuten olen antanutkin ymmärtää, niin tämän teoksen pohjalta olen myös vähän kehitellyt ja julkaissutkin vaihtoehtoisiin historian aiheisia tarinoita liittyen, niin tähän liittyen tämän kyseisen romaanin kuvaama vaihtoehtoiseen todellisuuteen 1960-luvun puolivälissä. Joo. Mutta joo, tuommoisia tekeleitä. No, tuli postia tuli. Menen kohta katsomaan, että tarkemmin mitä tuli, kun jotain tärkeääkin. Mutta sitten tämmöisiä top-listauksia tein. Päätin tehdä, että en ole aiemmin tuollaisia tehnyt ja ehkä sitä voisi jatkossakin kehitellä jotain ton tyyppistä, että oikein, että kyllä se mun vaihtoehtoinen historian genreillä on takanaan hyvin pitkä historia, josta puhutaan, johon viitataan juuri tässä teoksessa. Että jo silloin, oliko se ennen nykyisen ajanlaskun alkua jo, oli tällaisia jossitteleviä pohdintoja muun muassa sodankäyntiin ja muuhun sellaisiin, tällaisiin valloituksiin. Että kyllä tämä kaikenlaisia pohdintoja ja tekeleitä on vuosisatojen kuluessa syntynyt jossittelun kautta, ja tässä mä toin esille pieniä palasia tuollaisista pohdinnoista niin täältä Suomesta kuin muualtakin maailmasta. Mutta eipä tässä tämän ihmeempiä, että saatan tosiaan loppuviikosta jotain julkaistakin, ehkäpä pelivideota ja näin poispäin. Ja ehkä myöskin toisenkin pelivideon julkaisen. Kukapa tietää. On mulla tässä suunnitelmia syntynyt. Mutta eipä tässä muuta kuin oikein mukavaa kesäisen viikon jatkoa, ja nauttikaa ihmeessä alkaneesta kesästä, ja saa sitä vaikka vaihtoehtoisen historian tutustua oikein kernaasti. Joko ihan fyysisiä kirjoja lukemalla tai sitten internetistä sellaisia kirjoitelmia ja pohdintoja lukemalla. Joo, mutta eipä tässä sen ihmeempiä, että oikein mukavaa kesäisen viikon jatkoa, ja monet kiitokset vaan teidän mukanaolosta, ja tupetellaan lähiaikoinakin lisää oikein kivasti julkaistavasta sisällöstä ja sen formaatista riippumatta. Se on moro. Tällä kädellä ja molemmilla kädellä ja sillä. Joo. Näin. Althi lopettelee.